pitäisikö meidän taas pitkästä aikaa osallistua hernekeiton M-kisoihin, Jyrki? No perskele, kyllä pitäisi osallistua. Minä muistan vieläkin sen ajan veljeni, kun me osallistuttiin niihin legendaarisiin kisoihin. Silloin me syötiin hernekeittoa niin paljon, että Suomi melkein joutui konkurssiin. Kyllä, Jyrki. Ja olemme vanhoja konkareita tässä sektorismissa. Mä muistan sen ajan vielä kuin eilisen. Kun me ahmaistiin se kuuma ja herkullinen hernarilautanen yhdeltä istumalta. Mä voin niin sanoa sulle, veli. Jos me astuttaisiin uudestaan taisteluareenalle, niin me varmaankin lakastaisiin meidän vastustat kuin siivouslopolla paskaista maaperälle perkeleessä! Mutta hetkinen, jos mä en näe väärin, miksi sun puhelin on auki? Siis mikä puhelin? No toi puhelin. Siis mitä? Siis tämähän on oikeesti päällä. Mitä ihmettä? Mitä? Pois päältä. Siis mitä? Mitä? Pistä se jotenkin pois päältä! Mä yritin... Kas sä tajuat, että se pistää ilmastonmuutosta päälle, mitä? Pois päältä! Nyt pois päältä! Ei mennä pois päältä, mitä? Mitä vittua nuo vanhat tukot siellä oikein tekevät? Pistä toi pois Mutta päältä! en minä voi pistää sitä pois päältä! Mä voi pistää! Pois päältä! Pistetään nyt vaan sinne! Perkele! Nyt pois päältä sulle! Se ei mennyt pois päältä! Nyt pistä se! Se ei mennyt pois päältä! Kato vaikka itse, se ei mennyt pois Nyt päältä! pistä se pois päältä, perkele! Nyt pistä pois se perkele!